Hyvää päivää YouTube-kansa. Se on semmonen homma, että Testo Timo on tullut koronan kotikaupunkiin. Eli mä tulin tänne Marbellaan Espanjaan lomailemaan. Olin pitkään suunniteltu tätä reissua. Ja kun tää korona alkoi koko ajan pahentumaan, niin mä tiedostin, että okei, nyt pitäis perua reissu. Mutta päätin kuitenkin sitten lopuksi lähteä. Ja itse asiassa aika mielenkiintoinen homma tää on, koska täällä ei oo ketään. Ulkona liikkumiskielto. Joitain yksittäisiä autoja täällä menee. Eli ilmeisesti työpaikalle saa kulkea. Sitten saa mennä hakemaan ilmeisesti apteekista tai lääkkeitä ja avustamaan vanhuksia. Joten tällaisia poikkeussääntöjä on liikkumiselle. Mutta poliisi ja armeija ilmeisesti ratsiaa täällä jonkin verran. Ja kyselee. Ja voi antaa isoja suuria sakkoja, jos on syyttä ulkona. Esimerkiksi kuten minä. Mutta itse nyt en hirveästi tätä koronaa pelkää. Siinä vaiheessa, kun muut alkaa hamstraamaan vessapaperia, niin Testo Timo lähtee kohti koronaa. Mä ajattelin, että täällä niinku hyökkäys on paras puolustus tässä hommassa. Mutta mä tulin nyt tänne vähän katsomaan kadulle, mitä täällä oikein tapahtuu, onko täällä ketään ihmisiä. Ihan hiljastahan täällä on. Kaikki ravintolat on kiinni, kaupat on kiinni. Joo, ei oo ketään. Ei ihmisen sielua. Tää kielto on ilmeisesti ihan todellinen. No, mulla on oma ranta. Nyt mä menen vähän kastelemaan varpaita tuon meriveteen. Ai, saatana. Siis mä en voi käsittää, kuinka kummitusmaista täällä on. Täällä ei ole ihmisen sielua, ei sitten missään. Siis mä oon kävellyt täällä kohta 20-30 minuuttia, mä en näe yhden yhtä ihmistä. Siis tää on tosi hieno kokemus mun mielestä, koska milloin sä voit kokea tällaista oikeesti? Koska tämähän on niin ihan hemmetin kummitusmaista. Vois kuvitella, että näillä isolla paateli jengi mielessä niillä sitten pitää hauskaa tuonne vähän eristäytymään johonkin, mutta jotenkin tuntuu siltä, että kaikki nämä paatitkin on tässä rannassa. Kaikki veneet on rannassa. Yksi autokaan ei liiku missään. Ihan täysin kuollutta kummitusmaista. Aika hurjaa. Taistelu koronaa vastaan jatkuu. Täällä on ihmiset aika sekaisin täällä Espanjassa. Oikeasti media on tuottanut sen, että paniikki on iskenyt ihmisiin. Syvä pelko on ihmisillä. Sekä paranoia, sekä huhupuheet lähtenyt leviämään vahvasti täällä. Olen kuullut vaikka millaisia erilaisia huhuja, tarinoita, uskomuksia, mitä tässä on tapahtumassa. Ihmiset ei enää edes usko täällä koronaan, vaan he uskovat, että tämän kaiken takana on jotain paljon suurempaa. Fuengirolassa on jo hotelleja suljettu, ihmiset ovat lentäneet käytännössä kadulle. Omasta hotellista niin luultavasti 90% ihmisistä on lähtenyt täältä pois. Kysyn juuri receptionista, että mitä tapahtuu, onko hotellin auki vielä vai suljetaanko se, niin vastaus on yes, so far it is open. Eli ei hirveästi lohduta, mutta onneksi mun täällä kontakti, mun piti tulla tänne alun perin tänne Espanjaan treenaamaan Mr. Olympia Dorian Yatesin kanssa. Te ketkä ette tiedä, kuka on Dorian Yates, hän on 6-kertainen keurakennuksen maailmanmestari 90-luvulta ja hän asuu täällä Marbellassa, on asunut jo 7 vuotta. Eilen tapasin hänet, käytiin vähän viettämässä mukavaa illanviettoa tuolla tuollaisella klubilla, ja joka nyt sattuu olemaan vielä auki. Ja tänään hän tulee itse hakemaan mut, lähdetään vuori kiipeilemään tai mountain hikingiin, eli vähän käppäilee vuorille, ehkä otetaan pyörät ja mennään tuonne vuoristoon vähän kattelee Espanjaa, koska siellä no liikkumiskielto on tietenkin voimassa, mutta poliisit ei tule tuonne vuoristoon meitä etsimään, joten henkilökohtaiset kulkuneuvot ovat sallittuja, eli saat ajaa autolla täällä, saat mennä apteekkiin ja näin, mutta saat sä kävellä kadulla. Ja eikä täällä ole missään mitään, mikään aukikaan, niin ihmiset kyllä pysyy hyvin eristyksissä. Me eletään nyt erittäin vaikeita aikoja, ja varsinkin meillä suomalaisilla on tapana olla vähän sellaisia tuppisuita, ei auteta toinen toistamme, mutta nyt mun mielestä on erittäin tärkeää, että myös me suomalaiset vedetään yhtä köyttä. Auttakaa lähimmäisenne, tukekaa pienyrittäjiä. Ihmisillä menee bisnekset konkurssiin, menettää työpaikkojensa, menettää eläkkeitänsä, sijoituksiansa. Hieno Ferrari, Ferrari-tauko.
Joten suomalaiset, olkaa hyvä, pitäkää yhtä, auttakaa toista, pitäkää huolta teidän vanhemmista ja vanhuksista. Me selvitään tästä kyllä yhdessä. Tällaista ei ole ennen tapahtunut tällä planeetalla, mutta yhdessä me tästä selvitään, joten pitäkää yhtä, auttakaa toinen toistamme. Ja pidetään lippu korkealla, positiivinen mieli, koitetaan hymyillä tälle. Jälkeenpäin me muistellaan joskus, ei muistitte 2020, kun korona itski. Joten ollaan hyviä toisillemme, yhdessä me tästä selvitään. Mitä vittua? Okei. Yeah, this is completely normal, yeah. Okay. Okay. Yeah. Just obviously make the point that it was filmed a few weeks ago, not today. Right. Yeah. This is totally legal what we're doing right now. Yeah, exactly. Yeah. Gotta do something like this every day, man. Otherwise, I'm gonna go fucking. This is not something that I do every day. Hiking. Hi, with Mr. Dorian Yates. So, well, we got nature's gym. There's no gyms open, so look at that. It's like the Rio Grande, huh? Yeah. Yeah. Mountain air. Well, you can't find corona here. Can't survive here. The air's too clean. Yeah. And the people too strong. Yeah. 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 Fuck this coronavirus. The pushes. Yeah, landing zone in point one. Look at the rest of it. Stop for a smoke? Yeah, sure. Smoke, piss. Damn, I'm so high. This is so fucking crazy. You'll be high in a couple of two ways soon. Yeah. We're gonna go around and then we're gonna go up. All good back there? All good, man. Loving these views. Right. Cool view, huh? Yeah, I need to do more cardio. God damn. Got all that muscle, man. Muscle requires oxygen. You're joining the physical, the mental, and the spiritual together, and without, if one of them is weak, then it's all falling down, right? Definitely. That's what the ultimate mission is. Yeah. Some of us started in the physical way. We wanted to do that first, but sooner or later you realize it's all connected anyway. Yeah. So, doing a bit of physical and a bit of spiritual here because we're in the nature on the mountain. Feel the vibe. Some nice exercise, nice air.